pitkä ja luminen ja pimeä talvi on takana ja lauantaina käynnistyy jalkapallon ykkösen TPV:n osalta historiallisella tavalla. Moneen vuoteen ei TPV olla ykkösessä pelannut, niin mikä on päävalmentaja Anssi Ylisen mietteet ja tunteet nyt muutama päivä ennen kuin mennään Hakaa vastaan pelaamaan? No, odottavat ja innostuneet on tunnelmat, että harjoiteltu tässä, pelaajat on hyvin harjoitellut ja nyt on sitten, ruvetaan juhlimaan, kun sarja alkaa. Ykkösen avaustilaisuudessa seurat oli veikkailleet sarjasta putoja, siinä joukossa ei ollut TPV:tä ja sitten myös AC Oulun podcastissa niin joukkue nostettiin jopa kuudenneksi. Mitä sä tuumailet tämmöisistä arvutteluista, ennusteluista ja mielipiteistä? No, en mä ehkä tuumaile mitään niistä, että ennustella saa ja niin edelleen, että kausi on pitkä ja teot ratkaisee ja usko, että kun jos me tähän malliin jatketaan, niin meillä on ihan hyvät mahkut saada pisteitä ihan riittävästi. Nuori ja ykköseenkin suhteellisen kokematon joukkue, niin onko se enemmänkin mahdollisuus kuin uhka? No on varsinkin, ja nyt kun hetken aikaa TPV paremmin tunnettuna Punakone, niin ei ole pelannut ykköstä, niin et varmasti se semmoista intoa löytyy ja taistelutahtoa, joka on kyllä se suuri vahvuus sitten. Mites sulle henkilökohtaisesti valmentajana, et ole jalkapallossa ollut näin korkealla valmentajana, niin mitä ajatuksia tämä synnyttää? No, ehkä mä koitan olla tässä paremminkin pelaajien auttaja, että mä en ajattele niin kuin mitenkään henkilökohtaisen merittien mukaan tätä asiaa. Se on se ykkösjuttu ja ihan tyytyväinen ja ihan innoissani olen tässä mukana, että ihan mukava olla ykkösenkin valmentaja. Eli peli on samaa, pelataan sitten kakkosessa tai ykkösessä? Niin, vähän parempia pelaajia ja vauhtia on enemmän ja tilaa on vähemmän ja niin edelleen, mutta ihan samoja asioita. Tässä pitää vaan tehdä paremmin kuin alemmilla sarjatasolla. No, minkä näköinen TPV-kaudella nähdään? Onko sama ilme kuin on ollut kakkosessa tässä menneenä kesinä? No, mä uskon, että taisteleva ja kestävä ja toivottavasti kurialasti puolustava ja kyllä me sitten maaleakin saadaan aikaiseksi. Ja ihan loppuun, kausi ei voisi paremmin alkaa kuin Pirkanmaan derbyllä legendaarista Hakaa vastaan. Onko kysymys jo ensimmäisellä kertaa Pirkanmaan herruudesta? Ilman muuta, että Haka on perinteinen porukka ja meitä kokeneempi tällä sarjatasolla, mutta ei muuta kuin herruudesta taistelee. Kiitoksia. Kiitos.